Salo yli sauna mäki lähtee stormille kuuntelee jaska. Mistä tietää, että vaaliraha kohu on alkanut käydä raskaa? Koska pressipalaveri ministeri Siniteri on molemmat täynnä. Koska pressipalaveri ministeri Siniteri on molemmat täynnä. Rakkaat ystävät, Jeri Leijona mieli on the ones that do. Koska pressipalaveri ministeri Siniteri on molemmat täynnä. Kyllä nää on hyvä täällä, hyvä korjaava. Kiitos olla täällä näin. Tässä kohtaa propsit Topi Saha, Ilmari Pohjola. Kova meini. Alright, mennään eteenpäin. Pala kädet ilmaa, se on elokuun yö. Saapuu elokuun. Kappale matka oli kappaleina. Repaleisina suikaleina. Oli taipale varrella kaistaleina. Sörpeil oli sirpaleina. Puhun oli karkille olevaisuus.